Nyt oli hieno liike. Nyt oli hieno pivot-käännös. Sekoi Silla. Tali puolustaa tällä kertaa hyvin. Silla lyö palloa alaspäin koriin ja Petri Virtanen. Silla morjens! Heheheja! Saa pallon Sillalle, Silla hypäri ilmaan, hypäri pohjaan. Rougeau antaa tilaa. Ero yksinumeroiseksi. Silla vähän kauempaa osuu. Hänellä koossa 20. Korisliigakauden pisteteon. Nyt ylikkäällä nopealla hyökkäyksellä kun toisessa päässä. Silla vääntää väkisin siitä. Sisään menekään. Silla surffaa peinttiin, pistää kovaan korin sisään. Silla haluaa haastaa Vaaraa. Pitkältä heittää se Silla ja ribadeille menossa, joten sinänsä hölmö heitto jos epäonnistuu, mutta erittäin hyvä jos onnistuu, mutta Sekos. Sillan vuoro vasta. Ja onnistuu siinä. Sekos Silla, Lissi ei sisään. Silla vastaan Rougeau. Silla haastaa keskustaan. Ja pääsee vasurille viimeistelemään. Upea liike. Liigan kenties